Tässä aletaan olla sitten ihan lopussa ja mitään sellaista yhteenvetoa ei ehkä tässä tarvii tehdä sen kummemmin, mutta ainakin mulle oli tosi kiinnostava päivä, että loppuun saakka. Itse asiassa mä ajattelin tuossa itsekseni, että kun yleensä puhutaan, että lounaan jälkeen alkaa sellainen vaihe, että esiintyy sellaista pilkkimistä ja muuta, niin nyt oli jotenkin ihan eri meininki, ja sitä paitsi sali vaan niin kuin täyttyy, että musta se on niin kuin hämmästyttävää. Nyt on väki vähän vähentynyt, mutta tuossa jokunen aika sitten, niin tämä oli melkein täynnä, että aamupäivällä oli vähän enemmän tilaa, että mun mielestä se on varmaan ihan hyvän seminaarin merkki, että ohjelma on loppuun saakka mielenkiintoinen. Et tosiaan omasta puolesta ja yhdistyksen puolesta kiitokset kaikille osanottajille ja muistakaa, jos vaan ehditte ja on kiinnostusta, niin tai toivomme, että kaikki vastaisi siihen kyselyyn. Ja siihen on mahdollisuus vastata myös sitten vielä sähköisellä, joka toivottavasti saadaan ensi viikolla jakoon, että siitä ilmoitetaan sitten sähköpostilla ja siihen toivottavasti tulee kommentteja. Tietysti voi vastata ihan rehellisesti, että mitä ajattelee tästä toiminnasta. Mutta tosiaan niin näihin sanoihin niin päättäisin tämän seminaaripäivän ja jonkun verran palautetta on jo tullut, mutta en rupea sitä tässä tuolla käytäväkeskusteluissa, mutta me työstetään sitä sitten niin kuin hallituksen tuossa piirissä ja sillä lailla. Tosiaan kiitokset ja nähdään varmaan sitten ensi vuonna taas, että tämähän on ollut tämmöinen niin kuin perinteeksi muodostunut tapahtuma tosiaan 20 vuotta sitten aloitettu. Mut nyt on sitten vielä kokteilit mahdollisuus nauttia ja sinne ihan vapaamuotoisesti. Ne taitaa olla tuolla kakkoskerroksen niin kuin kahvitkin, niin ihan vapaamuotoisesti voidaan siirtyä sinne ja sitten hetki vielä vaihtaa ajatuksia. Joo, kiitoksia.